Moikka vaan kaikille! Tällä videolla mä esittelen 2 uutta Simpsi-kittiä ja täällä on siis viherpeukalon unelmia-kit ja se toinen on joku kellari. Mä en muista tai tiedä sen suomennosta vielä, eli katsotaan se ihan kohta. Mutta luetaan vaikka tää esittelyteksti ja mä muuten tiedän, että mä oon vähän jäljessä näiden kanssa, koska silloin kun nää julkaistiin, niin mä olin siis Petran luona Kokkolassa ja sieltä en voinut näitä kuvata, mutta nyt mennään näiden pariin vihdoin. Eli tilaa kasvaa. Tämä kit sisältää esineitä täydellisen kasvi huoneen rakentamiseen. Tee viherpeukalosi mielessä suuri ikkunainen keidas, jossa voit toteuttaa puutarhaunelmia. Elämän merkkejä. Yksikään puutarhuri ei pärjää ilman työkaluja. Ruukut, taimet, käsineet ja suihkepullot kertoo simien viihtyvän kasvihuoneessaan tuntikausia. Eli tässä oli tää ja sitten kellarin kätköistä. Okei. Pölykerroksen peitossa. Joskus on tongittava kellaria löytääkseen aarteita. Löydöt huokuvat luonnetta ja vaikka ne saattavat kaivata hieman kiilotusta, niistä on hyötyä ja iloa vielä pitkäksikin aikaa. Arvokkaita muistoja, historian havinaa sisustukseen, onko näillä esineillä tunnearvoa simeillesi vai turvautuvatko he niihin paremman puutteessa. Kellarin kätköstä voi löytyä vaikka äidin vanha lempinoja tuoli tai isovanhempien muinainen televisio ja luo vanhasta uusia muistoja. Tosi moni muuten sanoi tosta sängystä, kun toi jos tai Sims-pelistä. Mä en enää muista mistä, mutta tuolla on tollanen sydänsängyn päätä tai tollanen. Mut joo, mennään siis kattoon nää nyt kaikki. Eli lähdetäänkö mä läpi ja mä nyt katon nää silleen, että te huomaatte näistä logoista, eli jos siinä on tollanen niinku viher tollanen kasvi, niin se on siitä viherpeukalajutusta ja katsotaan kohta, että millainen niinku kuva siinä kellarijutussa on. Mutta täällä on siis erikokoisia ovia, koska tottakai näitä täytyy olla eri kokoja, koska on erikokoisia seiniä ja itse asiassa ei tarvitse olla niinku isointa, eli on vaan niinku tää keskikoko, ja sitten on pieni. Eli 2 erilaista ovea, ja nämä nyt laitetaan vähän erilleen, niin voidaan katsoa. Eli väriteemaltaan tällaiset perusvärit löytyy. Ihana muuten, että löytyy tällaista niinku ruutu tällaista, että sä voit niinku tehdä periaatteessa sun kasvihuoneesta ihan millaisen vaan. Ja pitäisikö meidän tehdä tähän kasvihuone ehkä? Eli täällä on tullut niinku tällaista, ja sitten on tommonen, ja sitten oli tästä koosta niinku samanlaiset. Hetkonen. Ei näköjään ookaan. Eli tästä koosta on tullut vaan tää niinku ikkuna, mikä on kiinni. Vähän sinänsä outoa, koska niinku totta kai mä haluaisin, että niinku tässä isommaskin versiossa olisi tää ikkuna. Okei, siinä on nyt niinku kasvihuone tollai boksi. Ja sit mennään katsomaan näitä kattoja, koska mun mielestä onks tullut kattoja? Toivottavasti, koska et saadaan niinku mätsäävä. Tai joo, on tullut siis tää. Eli kasvihuoneen lasikatto. Eli täältä voi laittaa sitten tällaisen. Ja en kyllä tiedä, miltä toi näyttää. Ja miten niinku tää sit kuuluisi tehdä? Toi kolmio, tiettekö? Koska eihän tässä ollut mitään kolmioikkunaa, että sä saisit tän silleen, en tiedä miten ihmiset on tehnyt tämän, mutta pitääkö tossa nyt sit kuitenkin olla, tiettekö, niinku tapettia? Jos mä menen katsoa täältä, niin täällä on kasvihuoneen seinää, laitetaanpas täältä nyt kitit, eli sit on tullut tollanen, sit siitä kellarijutus on tollanen vanha televisio, mut katsotaan nyt, eli on tullut yksi seinä, tää on tosi hankalaa katsoa näitä, mutta niin joo, kun eihän mä niinku näe kunnolla nyt sitä seinän väriä, mutta tehdään nyt silleen, niin mä voin laittaa se vaikka tonne ylös silleen tolleen, mutta en mä tiedä miltä toi näyttää, ehkä just se pitäisi olla mieluummin niinku vaan valkoinen tollanen luultavasti, mutta laitan tuota seinän väriin nyt joka puolelle, niin nähdään vähän, että millainen toi on. Okei, mä oon yllättynyt. Siis kun mä katsoin tästä tätä, niin mä katsoin, että se on vaan tasainen niinku tällainen väriseinä, niin tähän samaan kategoriaan on laitettu tällaista niinku paneeliseinää, ja tää näyttää ihan sikakivalta, jota voi käyttää niinku ulkorakennuksessa muutenkin, eli löytyy tällaista niinku vihreät sävyä, ja sitten löytyy nämä perusvärit, mutta siis niinku mä tykkään tosi paljon tästä seinästä, niinku mikä tässä on automaattisesti tollanen tosi kivan näköinen puupaneeli seinä tai tollanen, eli löytyy tollasia. Sitten katsotaan vielä, että oliko tässä tullut niinku lattioita, eli kitit, mennään katsoa, eli tästä on tullut jo tällainen ui ihana, tällainen tiettäkö kasvihuonekiveys, eli siinä näkyy tollasta niinku kasvin tollasta niinku pientä juttua, että huomaa tiettäkö niinku, että on just se kasvihuone, että vähän niinku tuolta tulee tollasta niinku jotain, en mä tiedä mitä toi on, ruohoa, jotain rikka tollasta juttua. Okei, kivan näköinen lattia, sopii hyvin kyllä kasvihuoneeseen, laitetaan tää tänne. Oi, että tää näyttää ihanalta. Eli mennään vaan tavaroiden kimppuun ja sit katsotaan näitä kaikkia. Nyt kun tässä on nämä kitit, niin kuin näkyy, niin tässä on nyt sekasin kaikki. Niin koitetaan katsoa nyt ensin silleen, että mä en katso näitä vielä, vaikka mä tässä nyt vähän nähdään näitä, mutta tehdään nyt tälleen. Eli täällä on tällainen, ihanan näköinen tällainen, mikä tän nimi on, vajan hyllykköpöytä, eli tällainen.
okei, ja katsotaan värivaihtoehdot. Okei, mä tykkään tästä värisävystä. Tää vihreä on silleen hyvä. Että onneksi ei ole sen seinän värisiä, koska se olisi niinku liian kirkas. Niin tää on vähän tällainen hillitympi. Ihanan näköinen puupöytä. Sitten meillä on kasvomon kasvialusta, eli tällainen. Oi että, nää on kyllä aina niin kivoja. Mä en tiedä, miten tän saa niinku järkevästi. Tossa on jo ikkunat tolleen. Se menee itse asiassa tolleen ihan hyvin tuohon. Eli tällainen kasvialusta. Eli tähän voi ilmeisesti sit laittaa jotain näistä kasveista. Puutarhurin piste, eli tämän näköinen. Hienon näköinen tällainen pieni yksityiskohta. Siellä löytyy tuollaisia niinku, puutarhaa. Tällaisia. Niinku, mä en tiedä, onko tämä niinku vaan koriste luultavasti, mutta olisi kiva, että tässä voisi niinku tehdä kans kaikkea. Joo, siinä lukee ympäristö, eli se on vaan koriste. Sekalaiset tuolet, toi on siitä toisesta. Aloitustaimi, tämäkin on vaan ympäristö tällainen juttu, että kasvata kasvia, mutta tämä on niinku, aita näin pieni. Eli tänne voi laittaa näitä, eli tällaisia pieniä taimia. Ja tästä voi valita, että millaisia. Tämä on muuten hauska, koska sä voit tunkea näitä ihan hirveästi ja se just näyttää siltä, että sä yrität istuttaa jotain. Turvatut taimet, eli sitit on kanssa lisää. Nyt Sims on kuunnellut, toi tuli yksittäisenä toi. Niin kuin mä voin kuvitella, että ne on laittanut silleen vaan tän, sit on silleen, ehkä laitetaan toi erikseen, kun kuitenkin ne pyytää. Pienois köynnös, vitsi mä oikeesti rakastan kasveja. Löytyy perusvärinä toi ja joo, näyttää hyvältä. Okei, sit täällä on tällainen kasvi, jonka mä vahingossa katoin, niin heitetään se nyt tuohon ulos odottamaan, kun se on sit toisesta lisäristä tai kitistä. Sit on kukoistava kori, eli tällainen. Tässä on hirveästi tällaisia niinku samantapaisia juttuja, mitä meillä on jo. Eli tää näyttää aika paljon sellaiselta, mikä meillä on mun mielestä, mutta nätin näköinen toi kori ja toi kasvi tossa. Sitten toi on tosta lisäristä. Tää on niinku vaikea just yrittää katsoa näitä. Eli saviruukkuja. Tää on kiva, että tulee tällaisia. Vähän niinku tällaista kasvihuone-teemaa. Eli ruukkuja pitää olla ja sit on ruukkupinoa. Löytyy erikseen tällaisia. Näissä on nämä samat värisävyt. Sitten seuraava, eli viherpeukalon salaliuokset. Tää näytti ihan, mä katsoin alussa, että tää on niitä shampoopurkkeja, kun meillä on Simsissä sellaisia, näytti ihan sellaiselta. Mut joo, tällaisia, siinä on jotain tuommoista erilaista kuosia kuitenkin, tai tuommoista etikettiä kuosia. Joo. Sitten täällä on toiveikas taimiruukku. Oi kiva, että tulee tällaisia. Eli tollasia, siellä on noita taimia. Tää on kiva, että saa myös tällaisen, missä ei oo mitään. Ja sit sä voit laittaa tällaisen, missä kasvaa jotain. Toi oli tosta. Ruukkupino, eli isoja ruukkuja. Okei, tää on hyvä, että tulee eri koossa näitä. Tulevien kasvien ruukut. Ui, näitä on oikeesti paljon. Tää on kiva, että tulee kuitenkin silleen tarpeeksi näitä, koska kitit on maksaa siis 5 €. Niin, jos mä jostain luin, niin näissä tai 20 tavaraa tai 20 vähän enemmän. Puutarhorin apaja. Pystyykö näitä jotenkin siirtää? Laitan tonne alas. Ui, siellä on kastelukannua ja tollaista niinku kaikkea. Tällaiset pienet tilpehöörit on kyllä aina kivoja lisiä tähän peliin. Mullankaivajan välineet. Mä siirrän nyt näitä tänne alas. Elikkä tässä. Aijaa, tää pitääkin olla maassa. Elikkä siinä on iso ruukku ja sit siinä on multaa. Ja sit siinä on toi tolleen kuokka, lapio, mikä onkaan. Oi vitsi, näyttää ihanalta toi värisävy tossa. Sitten toi oli tosta. Tää on vaikea yrittää katsoa. Sitten on ilman kierrätin, eli niin joo, joissain kasvihuoneessa vähän sinänsä, että tätä ei voi niinku laittaa, tiettykö, tuohon, niin sitten sen voi niinku laittaa tänne, missä ei ole ikkunaa, mutta tällainen, niin tuolla pitää ilma kiertää, niin ihan fiksua, että tollainen pitää olla. Melkein ton niinku voisi laittaa, tiettäkö, vai näyttääkö se tyhmältä, eikö ei sitäkään niinku oikein, vaan sieltä laittaa tänne silleen. En mä tiedä, näyttää ehkä vähän tyhmältä, joo ihan sama. Sitten meillä on vihersäleik. Hei! Just kun mä olin silleen, että mitä mä laitan tohon, niin mutta on vähän väärä kokone. Mutta tän kato voi laittaa tälleen, että se on niinku just ton kokone. Okei, aika kiva kuitenkin, että tohon voi niinku laittaa tollasen. Nyt se niinku näyttää apua. Nyt Milo, kissa tuli pöydälle. Kissa on ihan mun kimpossa, kun tulin sieltä Petralta, niin ei oo nähnyt mua. Mut siis joo, tollanen. Toi näyttää hyvältä. Voi just vaihtaa värin sen mukaan, että minkä värinen toi sun talo on niinku täältä ulkopuolelta. Mä just mietin sitä, että onks toi niinku turha, jos sulla on tää. Eikö kyllä se näyttää erilaiselta? Joo, se on niinku, menee tolleen oikein tohon noin, toi katto on vähän eri kokoinen vielä, mä huomaan sen tosta. Mut joo, okei, hauska. Sit oliks täällä vielä jotain tosta kitistä? Täällä on päivänvalo, seinälamppu. Ai, tää oli lamppu, niin joo. Tiettäkö, kasveilla pitää olla tällaisia niinku omanlaisia jotain lamppuja, niin täällä on tullut tällaisia kasvilamppuja. Ihanan näköinen kyllä. Sit
sitten luultavasti nytten, kun täällä on vielä pihojemma säilytyskirstu, tämmönenkin on muuten hyvä olla, koska tänne voisit laittaa kaikki niin kuin puutarhakamat mukamas. Elikkä tällainen. Olisi kiva, että tämä kirsto olisi ollut myös sellainen isompi versio, mutta sä voit kyllä laittaa kaksi tällaista vierekkäin. Okei, elikkä tämän kasvihuonekitin tavarat on siis tässä. Mä olisin jotenkin kaivannut ehkä lisää, tiettäkö, kasveja, koska viherpeukalla niin jotain uusia erilaisia hienoja isoja kasveja. Tässä on silleen aika niin kuin vähän kuitenkin näitä, mutta ihan kiva, että saa nyt niin kuin tehtyä tällaisia omanlaisia kasvihuoneita, vaikka niitä on kyllä pystynyt aikaisemminkin tekemään sille aika niinku samanlailla. Että tässä isommassa versiossa ei ollut ollenkaan näitä ikkunoita, mitkä saa tälleen niinku auki, joka on vähän silleen harmi, koska niinku mä ehkä mieluummin itse tekisin tällaisen niinku isomman kuin tällaisen pienemmän, koska sit sun kämpän ne seinät pitää myös olla toi kaikista alin, ja yleensä mulla on toi puoliväli niinku tossa. Mutta siinä oli nyt noita, ja nyt katsotaan vielä ton kellarijutun, nää jutut, mä en nyt muista enää sen nimeä, mutta pitäisikö meidän mennä tekemään, tiettäkö, niinku ihan kellari. Noin, ja voitais aloittaa vaikka siitä kellariseinästä, kun sellainen täällä oli. Elikkä kulunut levyseinä, elikkä tällaista. Nämä on aika samannäköisiä, mitä aina on. Mä en tiedä, onko toi niinku... Eiks meillä ole joku niinku tän näköinen seinä? Se näyttää tyli ihan niinku siltä. Mut toi yläreuna on varmaan tollanen erilainen. En mä tiedä, kulunut, ei se näytä hirveän kuluneelta. En tiedä, mitä mieltä. En ehkä tykkää niin paljon tosta, kun toi yläreuna on jotenkin tollanen paksu ja... En mä tiedä. Sitten oliks tullut lattiaa tosta? Ei oo tullut lattiaa erikseen, niin ois kyllä ollut kiva, että ois tullut joku kivilattia, tiettäkö? Mutta mikä nyt on kellarin lattia? Ei tullut mitään kellarilattiaa, niin laitetaan nyt vaan joku tollanen. Mut katsotaan nyt ensimmäisenä täällä. Tää on Bob Enon pölyinen kumipuu. Ja tää on siis jostain Sims 1:stä tai jostain. Mä en enää muista, oliko se Sims 1 vai 2 vai mistä. Mut siis aiemmasta Sims-pelistä tää tällainen samanlainen kasvi. Tää on tuotu niinku tähän. Kivan tuommoista nostalgiaa tuo tähän peliin. Sitten mennään kattoon näytä kaikki. Elikkä talon paras tuoli. Ui, tällainen vanha nojatuoli. Tää on sinänsä hauska, koska sun ei oo pakko pitää näitä tavaroita kellarissa, vaan sä voit laittaa nää sun Simin taloa ja tälleen. Mummon sohva. Tääkin on muuten hienon näköinen. Just tällaisia, että kyllä tätäkin voisi mun mielestä käyttää tuolla talossa. Että tää on just tällainen, jos sulla on vaikka mummon talo, tää just näyttää, tiettäkö. Tästä tulee ihan nostalgia, tiettäkö, kun, no ei ehkä tosta, mutta joku, tiettäkö, tällainen sohva. Tää just näyttää sellaiselta, mikä lapsuudessa on joskus nähnyt tollasen. Mutta joo, löytyy tollasta mummokuosia tosta. Retroplex televisiotaso. Siis tää on hauska. Tulee tällaisia niinku retrojuttuja. Harmi, että se on rikki, koska sinänsä olisi ollut kiva, tiettäkö, että Simit, niinku, mutta onko tämäkin nyt koriste? Jotain koristetta, on televisiotaso, mutta siinä on toi telkkari. Harmi, että sitä ei voi käyttää. Olisi ollut aika hauska silleen, että sä voisit niinku käyttää noit myös. Tai että voisi vaikka korjaa, se olisi ollut aika kiva lisä. Vilpitön sohvapöytä, Mä en tiedä, mutta mä tykkään jotenkin tällaisesta niinku rähjäisestä ja tällaisesta. Tää näyttää kivalta ja tosta tulee ihan mieleen lapsuus tosta. Oli tommosia tuoleja, mä muistan, niinku mun lapsuudessa, ei ehkä teidän. Mut joo, sitten sekalaiset tuolit, elikkä tällaisia rikkinäisiä tuoleja, tai just tällaista peruskellaritavaraa. Meilläkin on vähän niinku heitetty kellariin niinku kaikki, mitä ei halua säilyttää ja ei jaksanut viedä kaatopaikalle. Rähjäinen seinäkoriste, elikkä tällainen, vähän tällaista niinku kulunutta tiiltä tai tommosta. Eli tässä on tällaisia erilaisia. Nää on kans kivoja, aina jos haluaa, tiettäkö, vähän luoda taloon erilaista tunnelmaa tai just kellarikerrokseen, niin saa tän näyttää pikkasen erilaiselta. Oudot muistelut valokuvakehyksessä. Siellä on jotain... Oi, Sims-tyyppejä. Ja sitten tässä on niinku varhoja perhekuvia, jotka on vähän mennyt jo hajalle. Ja... Oi että. Sitten meillä on unohdetut kehykset, eli tällaisia. Laitetaan tuohon. Mä katsoin alussa, että siinä on niinku taulu, mutta se on peili. Näyttää kivalta. Just tollaista, tiettäkö, vähän niinku pölystä ja tollaista. Sitten siinä saa myös rikkinäisen version. Tääkin näyttää kyllä tosi kivalta ja voin kuvitella johonkin niinku... vanhaa taloa, että laittaa koristeeksi tuommoista. Sitten meillä löytyy, meillä löytyy tää peili erikseen. Tää on jo ihmeellistä. Yleensä tiettäkö ei tuu erikseen näitä tavaroita, mutta Sims on kuunnellut meitä, tai Simsin työntekijät, mutta joo, sä oot on erikseen. Sitten on pölyistä rihkamaa. Oi, että tollasia jotain mummon vanhoja rihkamajuttuja, jotain tollasia. Löytyy iso laatikko tarpeellisen turhaa tavaraa, muuttolaatikoita, kulunut pahvilaatikko. Tää on ihan parasta, että tulee tällaisia, koska sit jos sä haluat
haluat Simsissä vähän niinku leikkiä, että sun simit muuttais, niin nyt sä voit tehdä silleen, että se näyttää siltä. Sit on hyvin aikojen reliikki. Oi tommonen, siinä on toi kotipuhelin tai tollanen ja joku tollain salkku vielä. Oi, toi näyttää kivalta. Levyjä menneisyydestä. Oi, vinyylilevyi. Siis tää on oikeestaan kiva, että tulee tällaista niinku, vähän niinku vanhaa aikaa, koska nykyään harvoilla on mitään niinku vinyylejä kotona, paitsi jollain voi niinku nostalgisesti olla siellä esillä. Ja joillain on se niinku levysoitin, mä muistan mun papalki oli. Takavuosien huveja, eli tällaista. Siinä on jotain, en tiedä mitä siellä on, mutta jotain muisto. Tällaisia juttuja. Sitten meillä on muuttokamu. Oi, onpa hauska. Tulee tällainen niinku, mikä toi nokkakärry. Ja sit siinä on näköjään tollanen joku, en mä tiedä, matkalaukku tai tollanen. Eikö se kuuluu tohon? Ei kuulu. Siinä on nokkakärryt ja joku tollanen veto, joku juttu, en tiedä. Näyttää kyllä kivalta, että tulee tollasta. Sit purettu sydänsänky. Mä kyllä hämärästi muistan tän. Vitsi, kun se ei tullu. Kaikki on silleen harmi, kun se ei tullu. Ja itekin mietin kyllä samaa. Elikkä tässä sydänsänky. Voi että, se on niinku toi. Mä muistan hämärästi tämän. Siinä taisi olla tovarist lakanat, eiks ollutkin? Vitsi kuin hauska tollanen. Voittamattomia tahroja, eli lisää vähän tällaista tahraa aitaan lattialle. Aa, niin okei. Aika huonosti kyllä erottaa tästä tämän, mutta jotain tollaista tahraa. Ja sit meillä on vielä messinkijalkalamppu, eli tällainen vanhan ajan lamppu heitetty kans kellariin. Ja se on kans vähän, ei se ole hajalla vai onko, en tiedä. Näyttää vähän, että se olisi niinku vähän mukkelismakkelis, eli tolleen. Sit meillä on kuutio töllö. Musta tuntuu, että tässä on tullut enemmän kuin siinä hei, tää toimii. Mut siis kasvikitissä, ihan kun tässä olisi enemmän, jotenkin, en mä tiedä. Mut tällainen telkkari, joka toimii, best. Sit meillä on vielä huterat hyllyt, joku tällainen, siis mulla loppuu tila täällä. Tollainen hylly, näyttää just tällaiset vanha-aikaiset. Mun iskällä on tollasia jotain tiettyjä kirjoja, jotain samanlaisia. Mä en edes tiedä, mitä ne on, mutta joo, elikkä rikkinäinen hylly. Näyttää hyvältä. Sit on vielä matkalaisen kirstu. No, se menee tähän, elikkä kirstu täynnä jotain aarteita. Elikkä tollanen. Olikohan tässä nyt kaikki? Täällä on vielä kunnianmuistot. Tällaisia muistojuttuja. Niin pokaaleita tollasia. Toi on niin perus, että jotkut pokaalitkin vaan niinku kellariin, ellei ne on jossain näytillä. Olikohan siinä kaikki? Kun tää on tiettäkö tosi vaikea, kun nää kitit näin niinku sorttaanu enää mitenkään. Me voidaan mennä siitä päävalikosta vielä katsoa, että mä katoin kaikki, koska tässä voi olla, että mä en huomannut jotain. Mutta tästä lisäristä tai kitistä on tullut siis tän verran. Mä ehkä sanoisin, että mä tykkään tästä jopa enemmän. Vaikka mä rakastan kasveja, niin jotenkin mun mielestä Simsissä noi kaikki tollaiset, mitä tossa oli, niin niitä pystyy periaatteessa niinku debug-jutuilla ja kaikilla tekee, niin mun mielestä ehkä tää on niinku vörtimpi ehkä virkistykseksi. Joo, niinku näkyy, niin tää on ehkä vähän silleen niinku laimeempi, jos voisin sanoa, että joo, sä saat tehtyä kasvihuoneita, mutta vähän olisi kaivannut lisää jotain juttuja tässä. Mun mielestä tämä näyttää kyllä tosi kivalta. Kommentoi ihmeessä alas, että kummasta sä tykkäät enemmän. Ai niin, ja jos sä aiot ostaa tän tai jotain muita lisäreitä tässä parin päivän aikana, niin käytä please kassalla promokoodia nette, niin mä saan kai 5% siitä niinku tulosta, mitä siinä on. Eli siitä ei tule teille mitään. Olisi kiva, että tekin voisitte saada vaikka jotain alennusta. Mutta on se support the creator juttu, vähän niin kuin mikä Fortniteissakin on. Se on vielä pari päivää voimassa. Eli jos sä ostat lisäreitä, niin käytä ihmeessä sitä, niin mä hyödyn siitä. Elikkä viherpeukalon unelmakitti. Tästä voidaan katsoa, että mitä tästä tulee. Luultavasti katsoin siis jo kaikki. Aika silleen, en mä tiedä, ehkä vähän niinku laimee mun mielestä. Sitten tässä on tää. Mun mielestä tää oli kivempi. Ja joo, siellä oli tollanen lamppu, mitä mä en huomannut. Totta kai aina on jotain, mitä ei huomaa. Ja se johtuu siitä, kun mä laitoin valaisimet, niin sit se kattoo silleen, että joo, että sä katoit jo niinku noi tavarat. Elikkä siellä oli vielä tollanen lamppu, mutta ehkä käydään kattoo se vielä. Häiritsee muuten, jos mä en katso sitä. Epämudikas lamppu, elikkä vielä on tällainen, ja mihin mä saisin tämän mahtumaan? Siihen niin. Voi vitsi, tää näyttää kivalta. Elikkä tollanen lamppu, ja sit siinä on itse asiassa toi vähän niinku mennyt rikki. Siinä näkyy tollaista pientä niinku säröä tai tollasta. Elikkä tämän näköinen. Okei, nyt mä katoin kaikki. Eli nyt niinku vielä enemmän mä oon silleen, että tämä on parempi. Mut joo, nyt mä siis katoin näistä. Kaikki tavarat oli pakko vielä tarkistaa, mutta mä toivon, että pidit tästä videosta. Ja muista hei heittää peukut pystyyn tälle videolle. Se supportaa mun kanavaa. Ja jos et ole tilannut mun kanavaa, niin tee se ihmeessä nyt. Ja me nähdään ensi videon parissa. Toivottavasti piditte videosta. Moi moi!